alkoi ilmestyä suomeksi vihkoina Karl Marxin pääoma. Päätöksen siitä teki silloin suomalaisen kirjallisuuden edistämisrahasto, joka halusi seuraavista syistä kustantaa valtion varoilla pääoman suomentamiseen. Ja sitten on nyt rahaston omaa toimintakertomusta. Maailman kirjallisuuden, varsinkin taloustieteen, merkkiteoksiin kuuluvana yhteiskunnallisen luokkataistelun ja sosialismiin sisältyvän talouskäsityksen filosofisena perusteoksena on myöskin Karl Marxin Das Kapital, pääoma, nimistä kirjaa, sen ensimmäinen osa, otettu suomentamisohjelmaan. Huolimatta kirjan vaikeatajuisuudesta ja sen laajuuden aiheuttamista suurehkoista kulungeista. Tällainen päätös syntyi Edvard Gyllingin aloitteesta. Nuori Gylling kuului sosiaalidemokraattien vasemmistosuuntaukseen. Ja hän oli myöskin suomalaisen konkreettisen sosiaalitutkimuksen edelläkävijä. Vaikka kansallisen nousun ja työväenliikkeen nousun aallot löivät tavallaan tässä, tai ne nousut kävivät vähän niin kuin yhteen, tällaisen maailmankirjallisuuden suomentamisohjelman käynnistämisessä, ei tämä päätös syntynyt ihan kädenkäänteessä. Gylling joutui ajamaan aloitetta toista vuotta ennen kuin päätös syntyi. Kääntäjäksi ei ryhtynyt Gyllingin alunperin esittämä Otto Ville Kuusinen, jolla oli muita kiireitä, vaan K.V. Louhivuori, josta tuli myöhemmin kokoomuksen kansanedustaja ja kauppakorkeakoulun rehtori. Ja partioliikkeen isä. Ja sekin. Pääoma ilmestyi siis aluksi vihkosina 1913. 17 ja sitten kirjana 1918 keskelle Suomen työväen vallankumousta ja kansalaissotaa. Vaikka Gylling osallistui tekstin tarkastamiseen, hän ei ilmeisesti ollut ihan tyytyväinen lopputulokseen. Päädyttyään Leninin kutsusta Neuvostokarjalan johtoon, hän käynnisti uuden käännöstyön. Tekstiä korjattiin, koska ensimmäisessä suomennoksessa oli, kuten Gylling esipuheessa kirjoitti, noudatettu Kautskyn kansantajuistamista ja myös koska Berliinissä oli ilmestynyt vähän aiemmin uusi laitos pääomasta. Kääntäjäksi tässä Leningradissa painetussa 1933 ilmestyneessä versiossa on merkitty B. Kangas. Jos ensimmäinen suomennos jäi valkoisen Suomen jalkoihin, kovin hyvin ei käynyt tälle toisellekaan laitokselle. Gyllingin jouduttua Stalinin ajan vainojen uhriksi, hänen johdollaan tehty kirja joutui sensuurin kohteeksi. Ainakin joitakin kappaleita päätyi kuitenkin Suomeen asti. Kansan arkistosta löytyy tästä toisesta laitoksesta kappale, jonka Arvo Turtiainen on merkinnyt omistuskirjoituksellaan 1937. Ja voi olettaa, että myös Mauri Ryömä ja Tuure Leheen tunsivat sen, vaikka tätä ei mainita heidän tarkistamassaan ja osin korjaamassaan kolmannessa laitoksessa, joka ilmestyi Kansankulttuurin julkaisemana Helsingissä 1948. Tästä tämän laitoksen valmistelusta on Lehenin artikkeli, jossa hän kertoo, että edelleen, siis 40-luvun lopulla, käytiin keskustelua niinkin keskeisten käsitteiden kuin esimerkiksi reproduktio, oikeasta suomen kielisestä versiosta tai vastineesta.
No neljännen suomenkielisen laitoksen julkaisi Kustannusliike Edistys Moskovassa 1974. Se tapahtui SKP:n pyynnöstä. Samaan aikaan pääoman kolmannen osan suomentamista aloittanut Antero Tiusanen arvelee Lehenin lisäksi ainakin Petroskoilaisen Veikko Airolan olleen mukana tarkistamassa tekstiä, mutta tältä osin ei ole kirjattu mihinkään, ketkä tämän laitoksen tekstin ovat korjanneet ja tarkistaneet. Sen sijaan tässäkin vaiheessa esipuheesta ja muualta näkyy, että suomennosta korjattiin vastaamaan Marxin ja Engelsin teosten kansainvälisen megasarjan uusia korjattuja laitoksia tai täydennettyjä laitoksia. No nyt tänä syksynä ilmestyneen suomenkielisen laitoksen julkaisemisesta, ilmestymisestä suuri kiitos kuuluu Arnold Brunsille, joka on täällä paikalla jossakin salissa, joka lienee niitä harvoja henkilöitä tällä hetkellä maailmassa, jotka ovat latoneet pääoman ensimmäisen osan. Ja myöskin Seppo Ruotsalaiselle, joka suoritti oikoluvun. Tämän ensimmäisen osan lisäksi kustannusyhtiö TA Tieto aikoo julkaista ensi vuonna myöskin toisen ja kolmannen osan. Varmaan se, miten moni on nyt täällä tänään, kuvastaa sitä, että Marxin pääoma on nykyisen maailman talous, finanssi, ekologisten ja muiden kriisien myötä noussut taas kerran ajankohtaiseksi. Jos halutaan löytää tietä ulos kriiseistä, pitää tietysti ymmärtää, mikä on kriisissä, millainen on kapitalismi, millaisia sen ristiriidat, lainalaisuudet ja luonne. Uusissa oloissa, kun ajattelee taaksepäin, niin pääoma on kyllä luettu aina myöskin uudella tavalla. Ja minusta on mielenkiintoista nyt kuulla tänään, millä tavalla pääomaa luetaan ja millä tavalla sen avulla analysoidaan tänä päivänä nykyistä globaalia kapitalismia. Minun nimeni on siis Yrjö Hakanen ja olen tässä varmaan sen takia, että toimin kustannusyhtiö TEA Tiedossa ja olen niin kuin kustantajan edustajana syyllistynyt tähän versioon, joka on painosta tullut. Minulla on kuitenkin varsinainen ilo tässä nyt toivottaa Karl Marx-seuran ja Demokraattisen sivistysliiton puolesta kaikki teidät tervetulleeksi. Kuten tuolta näkyy, niin me aloitamme keskustelulla, johon Sixten Korkman on ystävällisesti lupautunut Hannu Paalilan kanssa, muistuttaen, että hän ei ole mikään Marx-asiantuntija. Ja juuri sen takia hänet tänne pyysimmekin. Toivoimme kriittistä keskustelua, että pelkästään, sanoisiko uskossa jo olevia todistuksia. No, he keskustelevat varmaan ihan hyvin kahdestaankin, mutta toivon, että myöskin te osallistutte sitten tähän keskusteluun. Sitten pidämme lounastauon, ja lounastauon jälkeen on ensiksi Vesa Hoittisen, Suvi Salveniemen ja Leena Näreen osuudet, ja keskustelu taas niiden jälkeen. Ja sitten tulee pieni aloittelutauko, ja lopuksi pureudutaan sitten nykyisen finanssikriisin ja 2000-luvun pääomaan Pertti Honkasen, Seppo Ruotsalaisen ja Miika Kapakan puheenvuorojen pohjalta. Ja ennakkotiedoista poiketen seminaarin päättymisaikaa on vähän venytetty, mutta kello 16 on ehdoton takaraja, koska talo menee kiinni. Ja päästet täältä pois, kun jäädä koko viikonloppu lukemaan pääomaa, joten sillä tuolta voi ostaa itse kukin lukemisikseen. Eli pidemmittä puheitta saadaan Sixten Korkmanilla ja Hannu Paalikolla. Pekka Kristitys, meillä oli Sixtenillä ja minulla oli ryhmäkokous, ja me totesimme, että me olemme tässä tilastossa. Meitä on kaksi pelleä.
Toinen, tässä on siis niin kuin, Sixtinhän on siis kapitalismin ideologian virallinen inkarnaatio. Kapitalismin lihaksi tuloa, on asiantuntija. Semmoisena tietysti pelletuksella, että minä olen siis yleispeli, mä olen ex naturaa pelle. Että sitten meidän jälkeen me tulevat asiantuntijat. Kun on näin kuitenkin, että meistä kahdesta Sixten sentään on ihan kunnon ihminen. Hän on tehty ja Einstein. Niin tuota, on järkevää, että aloita sinä. Kiitoksia. Hyvät kuulijat ja kiitos järjestäjille tästä kutsusta, vaikka kun mä mietin tässä muutama päivä sitten ja huomasin, että tänne on lupautunut, näyttäen, että kyllä järjestäjät ovat erehtyneet ja minulla taitaa olla tällainen tilapäinen mielenhäiriö seuraus. Mutta kyllä se näin on, mä tulkitsinkin se uudestaan juuri niin, että ei minua ole kutsuttu tänne tietenkään siksi, että ajateltaisiin, että tietäisin jotenkin marksista, mitä erityisesti ei ole koskaan sitä väittänyt, eikä kukaan varmaan kuvitellut, vaan kaikki ajatus on, että mä ulkopuolisena kertoisin, että miten minä nyt sitten näen, jos mulle marksia ja mietin marksin merkitystä. Miten voisin siitä ajatella? Silloin täytyy ymmärtää, mikä mun tausta on. Mun tausta on se, että mä oon tällaisen mainstream-ekonomiksin orgaanisen taloustieteen, niin kasvatti. Kuitenkin sanoisin sillä lisämääreillä, ehkä mä nyt en ole mikään markkinafundamentalisti, ja ehkä mä nyt kannatan sellaista sosioekonomista järjestelmää, jossa valtiovallalla tai julkisvallalla on merkittävä rooli sekä hyvinvointivaltion ylläpitäjänä että säätelijänä ja aktiivisena makrotalouspolitiikan harjoittajana. Se on se, että joku vasemmistodemari mä kerron, mä oon törmännyt joskus tähän Zyskovitsin lauseeseen, että kun lukee raapia suomalaisia, niin sieltä aina löytyy pienidemari. En nyt mene tuohon määrittelyyn, en pidä sitä kiinnostavaa. Mä ajattelin seuraavaksi sanoa jotain siitä, että miksi Marx on ajankohtainen hyvin yleisellä tasolla. Ja oikeastaan mä ajattelin ensiksi sanoa, miksi hän yleisellä tasolla, miksi hän aina on ikuisesti kiinnostava ja relevantti. Ja vasta sen jälkeen, miksi hän on erityisen kiinnostava ja relevantti juuri nyt. Mutta mä huomasin, että kyllä mä menen aika pitkälle päällekkäin, joten ehkä mä kuittelen tämän ensimmäisen lyhyesti. Totean kuitenkin, että totta kai se on näin, että hän on kiinnostava siksi, että hän esittää yhteiskuntaa koskevan kokonaisvaltaisen tarkastelun. Hän on, mitä ruotsinkielellä sanotaan, systeembykkäri. Ja sellaisia ei enää oikein, mitä ei enää synny tähän maailmaan. Ainakaan yhteiskuntatieteessä mä en pysty identifioimaan sellaisia henkilöitä, jotka pystyisivät selittämään yhteiskuntaa laajasti mukaan lukien sen historiallista kehitystä. Koska tieteet ovat sillä tavalla erikoistuneet ja fragmentoituneet, että ei tämä ole enää kovin tavallista. Marx oli kuitenkin ennen kaikkea filosofi, mutta myöskin historioitsija, sosiologia, taloustieteilijä ja paljon muuta. Ja toinen sellainen, joka minusta on jollain tavalla kiinnostavaa heti kun lukee, on se, että hän tällaista mainstream-taloustieteen näkökulmasta hän tuntuu todella erittäin radikaali, kaikkien aikojen suurin radikaali. Erilaisissa kysymyksissä nehän joutuu aina ikään kuin hyvin vastakkaisiin asetelmaan taloustieteen näkemysten kanssa tai tällaisen mainstream- tai klassisen taloustieteen. Josta pari esimerkkiä. Yksityinen omistusoikeus, joka klassisessa taloustieteessä ja kaikessa sen jälkeisessäkin taloustieteessä, esiintyy ikään kuin kaikista tärkeimpänä tekijänä, joka mahdollistaa markkinoiden järkevän käyttäytymisen. Sitten mä varmaan ei kiistä, mutta hänelle tuo yksityisomistus, nimenomaan tuotantorannan yksityisomistus, on myöskin se, joka on riiston taustalla, joka sitten luo ne vastakkainasettelut, jotka on sitten historiallinen voima. Toinen teema voisi sanoa, että vapauden luonne, vapaus klassisessa taloustieteessä on niin sanottua negatiivista vapautta, se on niin suppea käsite, palaan tähän matkilla, se on jotain vaan laajempaa, jota tosi minä käsin katsomaan voi ymmärtää. Kolmas on historiallisen kehityksen kausaalisuus, eli materiaalisten historian käsitys, jota palaan myöskin hetken kuluttua. Ja lopuksi voisi vielä mainita dialektinen metodi, on tietenkin aivan toista, kun se tasapainoanalyysi, jolla tavallaan taloustieteellisestä tyypillisesti opetetaan. Eli hyvin hoittavia listaa voisi jatkaa, ja hyvin monessa asiassa niin hän on hyvin erilainen ja hyvin radikaali. Ja totta kai se on kiinnostava ja se haastaa, että näinkin asia voi nähdä ja mitä siitä voisi ikään kuin nyt sitten ajatella. Ehkä tämmöinen kolmas, jossa täytyy sanoa, että Marxhan oli sitä mieltä, että kapitalistinen talous on epävakaa, kriisit ja varallisuuden keskittyminen on hänellä keskeisiä kysymyksiä ja ne ovat sitä olleet ikuisesti. Voisi sanoa, että meillä on kautta vuosisatoja, meillä on jatkuvasti ollut kriisejä. Siitä on tuo Harvardin professoreiden tuore tai pari vuotta sitten julkaistu kirja, joka alaksikko on 8 centuries of financial folly, eli 8 vuosisataa rahoituksellista kulutusta. Mutta ehkä ennen kuin me lopetan tämän yleiskommentoinnin, totean vaan, että
kyllä kai kuitenkin voi väittää, ja mä luin vastikään tällaisen Jonathan Sperlerin kirjan Karl Marx, The 19th Century Life, joka teema on se, että kyllä Marx oli voimakkaasti sidoksissa omaan aikaansa, niihin kirjoittajiin, jotka silloin kirjoitti, niihin olosuhteisiin, jotka silloin valmiivat. Kyllä hän veti hyvin pitkälle meneviä johtopäätöksiä tulevaisuutta ajatellen sen aikaisesta kehityksestä Englannin teollisuudessa, mutta aikaansa sidottuja ovat tietysti kaikki, ei se ole mikään hänen ominaisuutensa. No nyt näistä eri, miksi hän on se ajankohtainen ykkönen, miksi minusta hän on kiinnostava, niin kyllä yksi syy on se, että minusta hän on jossain määrin kiinnostava 70-luvulla, silloin mä rupesin opiskelemaan, mutta se tyssäsi kyllä. Mä olin Ruotsissa ja siellä oli erilaisia marxista kiinnostuneita liikkeitä, oli maolaisia ja oli trotskilaisia ja kaikki ne kritisoi erisillä pamfleteissaan kapitalismia voimakkaasti, mutta vielä enemmän ne syyllisti toisiaan väärästä marxismista. Ja se nyt jollain tavalla ei herättänyt kiinnostusta. Suomessa tilanne oli toinen, koska ainakin yliopistomaailmassa niin taistolasta hegemonia oli selvä totaalinen, mutta ei sekään kyllä herättänyt minusta missään mikään sympaattista vastakaikua. Mä yritin lukea hyvän ystäväni Pekka Sutelan työn, ja mä kommentoin sitä, jonka Uskali Mäki, joka nyt on akatemiassa, oli heti sanonut, että sähän tuli ymmärtänyt siitä yhtään mitään. Tämä oli ehdottoman totta. Mä taisin, mä tein parhaani, mä yritin ymmärtää, mutta oli mahdollista. Se oli tällaisen itä-saksalaisen teologisen koulukunnan kukkanen. Myöhemmin mä lohdutuksen luin, että Antti Eskola oli sanonut, että ne Pekka Sutelan komppanit voisi kirjoittaa saksaksi ja suoraan lähteä toiseen. Hänelläkin oli jotain vaikeuksia, se tuntui pienona lohdutuksena, mutta silloin tietysti oli paljon poliittista intoa. Silloin oli vaikea ikään kuin lukea Marxia niin kuin itse haluaa lukea ja vetää sitten vapaasti johtopäätöksiä, vaan poliittinen ilmapiiri eri syistä oli silloin. No nyt tämä tilanne on toinen. Meillä ei ole tätä poliittista vastakkainta. Me emme käy keskustelua sosiaalitaloudesta vastaan kapitalismiin, vaan pelikenttää on uusi ja ymmärtääkseni tässä suhteessa vapaampi ja helpompi. Jos mä menen kolme esimerkkiä vain siitä, miksi minusta hän on relevantti ja kiinnostava, niin ensin ilman muuta on materialistinen historiallisuus. Eli ajatus siitä, että tuotantorakenne, joka heijastaa teknologiaa, määrittää yhteiskunnan suhteita, ennen kaikkea tuotannon välinen omistusoikeutta ja omistusta, joka heijastuu sitten yhteiskunnan ylärakenteeseen, instituutioihin, lainsäädäntöön, poliittiseen järjestelmään ja ihmisten tietoisuuteen siihen, miten asiat mielletään, ideologiaa. Tästä muuten yksi sitaatti, joka minun silmiin sattui, on tuo August Strindberg, joka sanoo, että mitä on taloustiede, kansantaloustiede? Tiede, jonka yläluokka on keksinyt voidakseen anastaa alaluokan työn edellä. Ja se ilmentää juuri tätä ajatusta, että tapa, millä me mielemme maailman, on myöskin sidoksissa näihin asioihin, joista materiaalinen historiakäsitys kertoo. Ja tämä on, te tiedätte sitä enemmän kuin minä, että tässä on Hegel laitettu päälaille, joka on Feuerbachin ansiosta, kuten olen ymmärtänyt, ja niin edelleen, niin edelleen. On olemassa toinen tapa. Minusta tämä on äärimmäisen hedelmällinen tapa tarkastella maailman menoa ja palaa siihen hetken kuluttua. Totean ensinnäkin toiseksi vain, että taloustieteessä yleensä se näkökulma täysin päinvastainen. Itse asiassa taloustiedehän on saanut syntyynsä valistusajan filosofian jälkimaininkin, niin kuin miksei marxilaisuuskin. Mutta silloin ajatus oli se, että valistusajan filosofia ajatteli, että ihminen ei ole pelkästään Jumalan kohde, eikä luonnonarmoilla, ei ole Jumalan tai luonnonarmoilla, vaan ihminen on aktori, joka voi muuttaa olosuhteita, yhteiskuntaa ja joka voi ikään kuin määrittää ja vaikuttaa omaan kohtaloonsa. Ideat ovat tärkeitä. Jos ymmärretään oikein hyvä idea, niin se voi viime kädessä heijastua yhteiskuntaa, todellisuuteen ja ihmisen olemassaoloon. Ja tämä on hyvin tyypillinen suurten taloustieteen ajatuskuva. Tämä oli korostettu John Keynesin ajatus, joka ajatteli, että ideat, aatteet ovat siunauksia tai vaarallisia riippuen luonteista, mutta ne vaikuttavat merkittävästi yhteiskunnan kehitykseen. No joo, tämä on vastakkainen näkemys jossain määrin. Ja minusta nämä molemmat testit ovat hyödyllisiä. Josef Schumpeter oli aika lailla Marxilan otteessa, mutta päätyi kuitenkin sitten hyvin erilaisiin johtopäätöksiin. Voisi sanoa, että yksi, joka on soveltanut minusta tämän kaltaista ajatusta, on Ranskan taloustieteilijä Daniel Cohen, en tiedä, luetaan tämän marxilaiseksi, niin siitä, mutta hän ajattelee niin, että se sama kehitys, mikä tapahtui 1800-luvulla, jolloin teollistuminen mullisti ja teknologia mullisti koko eurooppalaisen yhteiskunnan ja heijastui ylärakenteeseen ideologian kaikkiin tähän. Se tapahtuu nyt maailmanlaajuisesti. Se on tätä globalisaatiota nyt, että Kiina, Intia ja kehittyvät maat teknologian ansiosta maailman globalisoituu, teknologian ansiosta nämä maat vaurastuvat ja silloin samankaltaisia
seurauksia kuin mitä 1800-luvulla Euroopassa, niin koko yhteiskunta muutostuu, syntyy tämä iso muutos. Just se on hedelmällinen perspektiivi, joka tapauksessa siihen, mitä on tapahtunut. Ja tietysti voi viitata myöskin tuloerojen kasvuun, globalisaatioiden teknologiaan liikkuvien ja nähdä siellä taustalla todellakin tämän teknologian merkitys. Voi muuten viitata ohimennen jopa tähän viime päivinä voimakkaasti esillä olleeseen Manuel Castellsiin, jonka ajatuskuvia myöskin siinä mielessä heijastaa tämän kaltaista materiaalisesta käsitystä, että hän lähtee siitä, että informaatioteknologia mullistaa maailman, heijastaa kaikkeen mukaan lukien siihen, mitä asioita tulee siellä nousua. No, toinen tällainen esimerkki on sitten minusta vapauskäsite. Totesin jo aikaisemmin, että klassisen taloustieteen edustajille ja myöskin sen manttelikirjoille, kuten Milton Friedman tai Friedrich Hayek, niin vapaus tarkoittaa hyvin, hyvin suppea vapausta, vapautta rajoituksista, negatiivista vapautta. Tätä on sitten yritetty laajentaa monen filosofin voimin, eli muun muassa John Rawls ja Amartya Sen laajentavat vapauskäsitteet ovat sitä mieltä, että tällainen suppea negatiivinen vapaus ei riitä, ei ole kiinnostava, koska se voi pitää sisällään äärimmäistä epäarvoisuutta. Ja tätä on moni muukin nyt sitten kehittänyt. Yhtenä voi mainita Michael Sandelsen, Harvardin yliopiston filosofian professori, joka syyttää amerikkalaista kehitystä siitä, että kaikki kaupallistetaan. Ja minusta tässä on kaikuja alienaatioajatuksesta siitä, että on sääli, että me kaikki olemme markkinoiden armoilla sen sijaan, että voisimme yhdessä jotenkin järkevästi ohjata kehitystä. Tämä on kenttä, jota en pysty arvioimaan, koska minulla ei siihen kätevyyttä, mutta sanoisin, että tämä ikuinen kysymys siitä, mitä on vapaus ja myöskin mikä siihen liittyy, mikä on alienaatio, niin tuntuu, että Marxilla on siitä sellaista sanottavaa, joka edelleen jollain tavalla voisi olla hyvin suuren kiinnostuksen kohta. Mutta kolmas ehkä tärkein, jota tässä viitattiin jo Pirjo Häkkäsen puolesta, on tietysti kriisi. Ja siinähän on Marxin melkein ainutlaatuisuus. En usko, että kukaan 1800-luvulla ymmärsi, että kriisit eivät ole vain tällaisia tilapäisiä eksogeenisia häiriöitä, ne ovat endogeeninen sisäänrakennettu osa kapitalistista järjestelmää, inherent in capitalism. Sen kyllä ymmärsin sitten myöhemmin myöskin German and Keynes, mutta Marx oli tietysti tavattoman paljon aikoja. Hänellä on monta variointia kriisiteoriasta, en lähde niihin. Sanoisin vain, että ehkä Marxin vaikutus taloustieteeseen tältä osin on jäänyt siinä mielessä jokin verran vähäiseksi, että John Maynard Keynes sitten tavallaan tarjosi ei ainoastaan selityksen siitä, miksi maailman polttuvuudella jatkuu kriisi, vaan tarjosi myöskin lääkkeet siitä, millä tavalla yhteiskunta voi reagoida tähän ja pelastua siitä katastrofista, joka kenties muuten se toteutuu. Ja ehkä tämä loppuhuomautus silloin on se, että John Maynard Keynes ehkä pelasti kapitalismin, että ilman makrotalouspolitiikkaa, ilman säätelyä, ilman se järjestäytymistä työväenliikettä, ilman hyvinvointivaltiota, niin kenties tämä järjestelmässä kaatui kauan sitten, mutta näin sitten ei ole pääasiassa käynyt. Mä ohitan tässä, koska mä ymmärrän muuta kertaa tässä huolestuttavan paljon aikaa. Mä en sano mitään työnarvoteoriasta. Mä sanon, että sen status on vaikka töitä taloustieteessä. Siitä on tehty erittäin paljon tutkimusta ja muun muassa itse pitäisi on kulminoitu jollain tavalla Spiros Raffan, joka on italialainen taloustieteilijä, joka on tehnyt Leili Ricardon koetut teokset ja siksi on kiinnostunut työarvoteoriasta koko elämässä, kirjoitti siitä monumentaalisen epoksen, jota ajatellaan onnettavan taloustieteilijä Jan Stigman. Mun kuvitelma on, että se definitiivisesti osoittaa, että siinä on sisäänrakennettu kulmia. Joku voi kokea sen kohtalokkaan, koska se liittyy niin läheisesti riistan käsitteeseen, minusta se ei ole kohtalokasta. Jos määrittelee maailmassa on äärimmäisen pitkälle meneviä eriarvoisuutta, niin minusta se on moraalisesti tuomittava, eikä mä välitä siitä, kuinka riistat määritellään, mutta se riistaa vaan. Minusta sillä ei ole sellaista ratkaisevaa merkitystä, mutta totean ohimennen vain. Tämä on se syy, minkä takia myöskin, minkä takia taloustieteessä Paul Samuels, joka kirjoitti monta oppikirjaa takavuosina, joskus sanoi hallitsevalla tavalla, että Marx oli vain minor post Ricardian. Ja se liittyy siihen merkitystä. Silloin ylikorostettiin työarvoteorian merkitystä. Se ei ole tulkinta. Meidän lopuksi, kun tuossa Hannu viittaa tähän minä käymme keskusteluun, mäkin viittaan siihen, koska Hannu kysyi minulta yhden kysymyksen, jossa on se, että voiko Aallon yliopistossa valmistautua taloustieteen maisteriksi lukematta klassikon, mukaan lukien Marxia, joka mitä suuremmassa määrin on klassikko. Ja mä nyt sitten kyselen sitä siellä yliopistolle lounalle, ja niin ihmisesti voi opiskella taloustieteen maisteriksi, jopa tohtoriksi, ilman että koskaan lukee Adam Smith, David Ricardo, John Stuart Mill, Karl Marx. Tai Aristoteles.
No tai Aristoteleesta. Ja tuota, se on kiinnostusta se, koska millään tavalla sitoutumatta minkäänlaiseen tutkintaan Marxista ilman, että todetelle, että hänen merkityksensä mainstream-taloustieteessä on jäänyt aika vähäiseksi. Hän on paljon suurempi yhteiskuntatieteilijä kuin taloustieteilijä suhteessa. Se voi heijastaa joko Marxin-oppia tai se voi heijastaa taloustieteen kehitystä. Niin tai näin, niin totta kai siellä on tavattoman rikas aarekaaminen, josta voi hakea uusia ideoita, näköalaa, perspektiiviä ja sellaista. Ja on sääli. Ja minusta jos mä voisin vaikuttaa siellä lautakunnasta, niin se tulisi pakolliseksi lukea. Mä tulen sinulle kaveriksi. Jos haluat tietää lisää taloustieteen opetusta, kysy multa. Mä olen huomannut, että aika monessakin asiassa mä voisin käyttää luottavaisesti ihan muuta annetun puoleen ja kysyä lisää. Sellainen seikka, että ajattelen, että meidän on erittäin tärkeää edottaa toisaalta Marx ja toisaalta marxilaisuus. Koska Marx on samalla tavalla kuin ydinvoimalla eristetty pommin kestäväksi kaikenlaisia marxilaisuus. Mä ajattelen näin, että Marx on pahoinpidelty puolueeksi. Puhun tämän ensiksi hiukan läpi tätä marxilaisuutta, sitä joka on Marxiin pääsemisen esti. Kun vielä Marxin eläessä syntyi sellainen asia, jonka nimi on vulgaarimarxilaisuus. Ja se oli niin voimakas, että Marx, niin kuin tiedämme, Marx itse sanoi, että hän tietää ainakin yhden tyypin, joka ei ole marxilainen. Se on hän itse. Ja tämä vulgaarimarxilaisuuden perinne, se huipentui ja sai semmoisen, se kristallisoitui semmoiseksi monoliitiksi sitten Neuvostoliiton kommunistisen puolueen ideologiatuotoksi, jossa kehitettiin sellainen oppi kuin marxismi-leninismi, jonka tekemisessä sen enempää Marxilla kuin Leninilläkään ei ollut osaa eikä arvoa. Se oli semmoinen oppirakennelma, joka on kodifioitu sen kuuluisessa teoksessa Marxilaisen filosofian perusteet, joita monet nuoret rippikoululaiset, jotka 30-40-vuotiaat sitten tankasivat, jota saivat sitten jo suunnitelman ilmestyskirja. No, tämä marxismi-leninismi, niin sehän on, sillä ei ole mitään tekemistä Marxin kanssa. Me tiedämme, että Marx oli hyvin pitkälle neuvostoliiton sensori. Ja sen opin tekijät, nämä NKP:n politrukit, niin ne olivat nyt siis lukeneisuudeltansa ja oppineisuudeltansa ja eleganssiltansa ja intelligenssiltansa, niin tai jotain tämmöistä Jorma Oliven tasoa. Tulos on sitten se, mikä se on. Se oli ensimmäinen este, semmoinen valli, jonka taakse Marxia. Tämä oli ihan päivän selvää, että tämä vulgaarimarxilaisuus synnytti sitten anti-vulgaarimarxilaisuuden, jonka yksi ilmimuoto on esimerkiksi tämä Samuelson, se kuului siihen perinteisiin, koska ei ole mikään sen helpompaa kuin vastustaa semmoista niin typerää asiaa kuin sitä sen marxilaisledinia. Mutta se elää erittäin voimakkaasti ja edelleen tänä päivänä, jos luetaan vaikka Kauppalehtiä tai Kelsinskiä ja Pravdaa, niin on päivän selvää, että ei Marxia ole kukaan osannut, että Marxilla olisi jotakin höpötystä tai jotakin ikivanhaa obsoleetia tai sellaista. Se on tämä tällainen anti-marxilaisuus, se on toinen meistä. Sitten ollaan myös semmoinen kolmas semmoinen, niin kuin Marx sanoo, että uskonto on rahvaan opiumi, että heidän syödä käyttää hienompia kulmausaneloja. Niin. Sitten on myös tämmöinen, Marxin estomuoto on tämmöinen Marx-exegeesi, jota harjoitetaan, joka saa tämmöisiä akateemisia tai kvasi-akateemisia, on tämmöinen Marx-hagiografia ja tämmöinen Marx-exegetiikka, jossa tutkitaan pyhiä kirjoituksia, mutta nämä tyypit, jotka harjoittavat tätä Marx-exegeesiä, eivät ole esimerkiksi Kauppalehtiä, joka on katolaisten sanansaattaja, eivät varmasti pysty lukemaan firmojen taseita. Ja semmoista asiaa kuin reaalikapitos, niin ei niille ole. Jos ne lukisivat Marxia, niin Herra Jumala sitten olisi. Jos ne lukisivat oikeasti ja katolaisen, niin sitten sitä olisi. Tässä on tämä, nyt kun näitä marxilaisia on kaiken joka lähtöön, niin siinä on myös samanlainen tilanne, kun me tiedämme semmoiset ihmiset, joista käytetään nimittäin Lestadiolaisia.
joita on virallisessa taksonomiassa 55 lajia. No jos joku, minkä tahansa lestadiolaisen kanssa rupeaa puhumaan esimerkiksi siitä, että lestadiot oli Uppsalan tiedeakatemian, tieteellisen seuran ja Edinburghin kasvitieteellisen seuran jäsen. Ja Ranskan kunnialegioona Rita. Ohi menee, ei puhettakaan. Sitä paitsi jos Lerpo selittämään, että lestadiolaisen suurin operaatio, joka on julkaistu Suomessa nimellä Pullun kuonelainen, on häikäisevä traktaatti, jossa Lestadius keskustelee Descartesin Passion de l'âme-teoksen kanssa. Ei Lestadius tehnyt tiennytkään mitään Lestadiuksesta, tästä ei mitään Descartesista, ei mitään Descartesin affektiteoksesta. Sen takia ja sillä nojalla, että ne eivät Lestadiuksesta mitään tiedä, ne ovat Lestadiuksesta. Ja täsmälleen sama minusta koskee näitä markkilaisia. Ja tämä marxilaisuuden ja Marxin suhde on se minusta tällä hetkellä kiinnostaa. Marxilainen on tässä, kun hän on joutunut tämmöisen massiivisen pahoinpitelyn kohteeksi, hän saa kyllä vertaisapua yleltä toiselta suurelta saksalaiselta, jonka nimi on Johann Sebastian Bach, joka Bach on samalla tavalla, täsmälleen samalla tavalla pahoinpidelty kuoliaksi kuin Karl Marx. Bachin pahoinpitelyä ei ollut neuvostoton kommunistinen puolue, vaan se vulgaari bachismi, joka syntyi Saksassa Napoleonin sotien jälkeen semmoisena protestanttisena, joka sitten päättyi suursaksalaisuuteen, jossa Bach häväistiin viidenneksi evankelisiksi. Ja jos tämä hirvittävä tapahtuu, siis tällä hetkellä John Edith Gardiner on julkaissut suuren teoksen Bachista, jossa edelleen Bach on viides evankelista. Ja tällä tavalla tämä oppi estää kaikkia musiikin ystäviä menemistä Bachin suureen. No nyt tämä Marx sitten elää, se on hyvin mielenkiintoisen muuten. Me tiedämme, että esimerkiksi Björn Donner ja Björn Wahlroos ovat kumpikin nuorena lukeneet Marxisia englanniksi. Kumpikin sanovat, Björn Donner kirjoittaa tämän eksplisiittisesti tässä mammuttielämäkerrassansa, joka on hyvin paksu, tämmöinen nussologian historia. Ja samoin Björn Wahlroos, että hän on nuorena lukenut, mutta se on samoin Manuel Castells on entinen marxilainen. Ne on erittäin mielenkiintoisia tyyppejä. Mutta kuitenkin ne puhuvat, että kunhan Marx on luettu. Sitten mulle tapahtuisi näin, että vuosi sitten Turun kirjamessulla oli semmoinen tilaisuus, missä oli ensin John Donner ja presidentti Sauli Niinistö keskustelivat, lupattivat keskenänsä semmoisessa kymmyytyskapissa, niin kuin Histen ja minä tässä. Ja sitten sen jälkeen Seppäsenesko ja minä. Ja sitten sen jälkeen syntyi semmoinen tilanne, että Sauli Niinistö ja Esko Seppänen ja minä juttelimme. Esko oli puhunut sitä hötörahaansa, jota mä yritin selittää, että se on hötyä käsiteestä, että täsmällinen käsite on virtuaaliraha, että sehän on Marxia. Niin mitä sanoo Sauli ja mitä sanoo Esko? Ei Marxilla ole semmoista. No se, että Marxilla ei ole virtuaalirahan käsitettä, on efektiivisesti totta, koska kaksi huomattavaa marxilaisuuden tuntijaa, nimittäin Sauli Niinistö ja Esko Seppänen sanovat, että Marxilla ei ole. Se, että he taas tietävät, että Marxilla ei ole sitä virtuaalirahan käsitettä, perustuu vain siihen saavutettuun mätuun, että kumpikaan ei ole lukenut Marxia, eikä varsinkaan pääoman toista osaa. Ja tämä esimerkki on loistava esimerkki siitä, millä tavalla Marx on annettuna ja olemassa tämän tällä hetkellä. Jos me haluamme nähdä, miten tämä vulgaari antimarxilaisuus eksisteröi, niin menkää katsomaan, kuinka pitkä jono on akateemisen kirjakaupan Starbucks-kahvilan olkoon. Koska sehän heistää samastumista siihen kaikkeen, joka on pyhää ja kallista, eli amerikkalaisen. Ja sen ideologian. Mitä tulee nyt Marxiin, jos mä koitan jotenkin, niin ainoa konsti on tietysti se, että lukea Marxia. Ja se on sangen työlästä. Sen tähden, että Marx ensinnäkin nimenomaan pääomassa kirjoittaa minusta erittäin huonosti. Hän kirjoittaa sitä läpi semmoista aivan niin kuin se on vastapantua riukuaita, josta äärimmäisen vaikea päästä läpi. Se 2,5 korkea, mistä ei pääse läpi edes Israelin tiedostelun kautta. Siis hän ei välitä lukija ystävällisestä yhtään mitään. Toiseksi Marxin, tässä pääomassa, niin
hän edellyttää, koska hän on luultavasti maailman lukeminen, niin seurustelee sujuvasti kaiken aikaa Aristotelesta ja Aristotelesta vanhemmista alkaen kaikkien kanssa, samoin kuin Hegel ja toisin kuin Wittgenstein tai Maunopoidista. Tämä on siis länsimaisen filosofian, siis Maunopoidista on siis länsimaisen filosofian Wittgenstein. Niin pelkästään pääoman lukeminen, jonka Sixten Kulta on siis, se on poliittisen taloustieteen kautta. Joo, meidän pitää muistaa, miten Marx, minkä erottelun Marx tekee Hegelin julkisuudestaan kritiikin sen poliittisen taloustieteen ja kansantaloustieteen seuraan, mutta se erittäin sinulle myöhemmin. Joka tapauksessa Marx edellyttää, että ilman muuta, että me osaamme Homerista ja Vergiliusta ja Ovidiusta ja kaikkea tämmöistä, ja me osaamme Jeremy Mandevillea, ja me osaamme mitä tahansa, me osaamme kaikkia kieliä, me osaamme Danten tuotannon. Siis tämä on selvä, että mitä me osaamme Goethen ulkoa, Aisperuksen ulkoa, Shakespearen ulkoa, joo, ettei normaali demari sen ymmärtää. Tämä kaiken varsin voi edellyttää, se on hirvittävä. Ja sitten vielä kaikkein hirvittävintä on tietysti, tai osin hirvittävintä on se, että Marx pitää sitä selvä, että me osaamme Hegel. Koska jos me katsomme Marxin esipuheita ja kirjeitä ja muuta, niin se, niin Hegelin estetiikka oli semmoista hupaluutennista, semmoista okei, se oli ihan paljon kuin tämä Korvin seikkaa. Mutta se kovin ja tärkein teos, joka kaiken aikaa inspiroi Hegelin, on Hegelin kuuluisa teosti Wissenschaft der Logik, jonka ensimmäinen osa on nimestänyt suomeksi 2000. Ja toisessa, kun Marx kirjoittaa, että kun näin ja näin ja näin, niin silloin pääoma vastaa käsitteensä, eli pääoman käsitteensä mukana. Tämä lause on täysin mahdoton käsittää, ellei osaa Hegelin systematiikkaa, joka taas sanoo, että kun on olemassa Dasein, niin se tuottaa sitten, se ilmenee Daseinina, ja kun Dasein menee Zurück takaisin itseensä, niin syntyy Wesen. Ja kun meillä on Wesen, niin se taas tuottaa eksistenssin, ja kun eksistenssi menee Zurück itseensä, syntyy Begriff. Vasta kun tämä jotenkin edes ulkoa osaa, niin tehdään Jumala, silloin tämä, että Marx ei ole mikään marxalais-leninläinen oikotie onneen, vaan se on äärimmäisen vastamielinen ja äärimmäisen vaikea kulkea. Tämä on ensimmäinen seikka. Toinen seikka, toinen on sitten se, mistä Sixtenkin ystävällisen tapansa puhui, että se on sitten Zeitgeboten, se on totta kai sen oman aikansa, ei ole olemassa tämmöisiä ylihistoriallisia olijoita ja muuta kuin Jutta Katainen ja Jyrki Urpilainen. Me kaikki olemme gefesseret, me olemme tässä siinä ajassa, joka meidät on heittänyt. Jos me luemme pääomaan, me huomaamme, että Marx käyttää siinä hirvittävän paljon tilaa, joka on täytetty pienellä brändillä. Hän täyttää valtavasti tilaa sen ajan Englannin 1800-luvun alkupuolen ja 1840-luvun ennen muuta ja 60-luvun positiivisen empiirian siteeraamista. Siellä on valtava määrä Englannin loistavan yhteiskuntapolitiikan dokumenttia, siis työvoimapolitiikan virkamiesten raportteja ja muuta. Sitten siellä on fiksujen englantilaisten kapitalistien pitkiä mietelmiä, sitten on kujien, kaiken maailman kyrmän olevaiden mietelmiä, aivan siis niin valtentisena sivukaupalla. Toisin sanoen Marx rakentaa sen, mikä hän rakentaa sen ajan virallisen, ihan oikean, määritämättömän positiivisen empiirian varaan. Ja se meidän, jota kukaan ei kiistänyt, ja se meidän pitää myös jaksaa lukea kuulostaa, niin ei voi luottaa. Tämän aineiston päälle Marx sitten kirjoittaa sen johdosta. Ja minusta olennaista ymmärtää se, mikä tuli siinäkin nimen, mistä Sixten puhui, ja johon sitä tulee korjaustyöllä autokirjoitus. Ne tutkittavat mukana uuteen uskomaan. Että Marxhan nimenomaan eksplisiittisesti tietoisesti sijoittaa ja parkkeeraa itsensä klassiseen taloustieteen, siis siihen suureen klassiseen taloustieteen tarinaan. Hän keskustelee kaiken aikaa ennen muuta Adam Smithin kanssa ja Davidin kanssa. Se on joka sivulla
Ja se on, ja hän on siis, hän ei ole taloustieteilijä, hän sijoittaa itsensä poliittisen taloustieteen alaan, joka poliittinen taloustiede Marxin määritelmän mukaan on sellaista taloustiedettä, jossa talous ja taloutta koskeva tiedettä on yhteiskunnan predikaatti. Kun toisin sanoen siinä taloustieteessä, jota se onnet on vielä joudut tunnustamaan, yhteiskunta on talouden predikaatti. Ja tässä siis niin kuin, nyt tapahtuu sitä Taamilla asiat, missä asiat nyt päällä. Nyt voisin sanoa näin, että Marx ei esitä mitään ylihistoriallista teoriaa. Hän ei esitä mitään tuhatvuotista valtakuntaa. Se kirjallismi ja sitten se, että sitten syntyy tämä, sitten siirtyy lopulta, maailma muuttuu niin, että historian loppuja tulee, syntyy tämän suurimman rajakulutusalttuneen omaavien ryhmien diktatuuri, joka alattelee niin proletariatin. Se oikea termi on suurimman rajakulutusalttuneen omaavien ryhmien diktatuuri. Tällaisia asioita ei Marxilla ole. Marxilla ei ole myöskään mitään historian loppua. Hän esimerkiksi filosofian kurjuustraktaatissa nimenomaan sanoo, että semmoinen idioottimainen ajatus kuin historian loppu, että se on bulgaarin porvallisen kansantaloustieteen kategoria, koska ne ajattelee, että tähän historia loppuu ja että heillä tässä meidän on hyvä olla, jos haluat, niin teemme tähän markkinavoita. Marx on jotakin aivan täydelleen muuta kuin mitä bulgaarin marxilaisuus sanoo, ja jotakin täydelleen muuta kuin anti-bulgaarin marxilaisuus. Ei ole mitään muuta kuin sitä kuvioimme ihmisen opiskella saksaa. Ja me ruvetaan niin kuin messuri vaan laidasta lukien. Isolla persiolla ja hyvällä aikoilla. Sä teidän yhden kommentin tuohon, just tämä valaisi ja teki ymmärretäksi minullekin jälleen kerran, miksi minulla on ollut niin suuria kompastuskiviä tässä matkan varrella. Ei ainoastaan tämä erottelu marxilaisuus, johon mä kieltämättä olen törmännyt joskus, mutta toinen, että jotta sinä voisit lukea Marxia, sinun pitäisi olla melkein yhtä sivistynyt kuin Hannu Taara. Valtava vaatimus kertoo kaikkia, että mitä todetaan, että sinun täytyy lukea Hegel. Ja siinä tullaan siis suuri. Mä sanoisin, että tämä ei minusta ihan totta. Jos mä ajattelen sitten, että miksi mä ensimmäisen kerran kiinnostuin siitä, että tässä on jotain ikään kuin potkua ja lytyä, niin kyllähän se oli tämä teos, joka herätti se kiinnostus. Kommunistinen manifesti. Ja mä väitän, että sä voit lukea sen ilman, että olet lukenut Hegelia, ilman, että tunnet Aristoteleen jokaisen lauseen puhuttavan Shakespeareista. Ja se voi herättää semmoista kiinnostusta ja innostusta. Mutta se on totta, että ehkä sitten, jos haluat päästä syvemmälle tasolle, niin sitten täytyy noudattaa, että haluta alkuun neuvoja. Nyt on ihan tosi pois selvää, että ennen kuin ihminen ryhtyy pääomaan, tähän teokseen tässä kapitaal, niin kannattaa harjoittaa semmoisia propedeuttisia opintoja, niin kuin ennen vanhaan sanottiin, että lukee esimerkiksi Marxin esitesti, siis kommunistis hetkinen, siis ennen kaikkein tärkein on tämä palkkatyöjen pääoma, jonka Marx käänsi Pentti Haanpään teoksista isäntien paikalla. Se on hyvä, se palkkatyöjen pääoma. Se on johdatus, ja sitten kommunismin periaatteet. Kyllä mun, totta kai mulla voidaan antaa periksi ihan vaikka kommunismin. Niin. Mitä kommentteja, kysymyksiä? Meitä on monta. Alustuksia ei ole mahdollista kenenkään nyt pitää, mutta ole hyvä. Mä olisin kysynyt tästä, vaan tiivistyneet ihmisiä paikallaan, että missä tämä diktatuuri käymässä? Anteeksi. Diktatuurin käärme, mistä se oikeutteli tämän marxilaisen paran. Proletaarien diktatuuri. Proletaarien käärme oikeutteli marxismin paran. Tämä käsite, miten se sukeltautui sille. Proletaarien diktatuuri. Mistä se diktatuuri tuli sinne? Mitä se esiintyy mun mielestä Marxin tekstissä? Mistä se on tullut? Manifestin lopussa se... Mistä se käsittelee?
Miksi pitää olla? Jos ei tähän nyt tuossa esittää, niin nostakaa kättä reippaasti ylös, niin että mä muistan vielä, että ole hyvä. Formaanille luin tämän talousjakutohjelman lukuvien talous. Ihan kummin vaan, niin puhun sielläkin tästä historiallisesta materiaalista. Ja en ihan allekirjoittanut sitä sinun määritelmää, mikä tässäkin tuossa esitit. Sen sijaan muistelen itse, että pääoman ensimmäisen osan ensimmäisellä sivulla Marx toteaa, että oli, jolla voi olla niin kuin moniakin ominaisuuksia, jotka ovat hyödyksi, ja näiden ominaisuuksien käyttötarkoitusten keksiminen on historiallista toimintaa, niin itse ajattelen näin, että siinä tämä historiallinen materiaalismi on mitä yksinkertaisimmin ja meikäläisellekin maalaispojalle ymmärrettävästi kerrottu. Mä sanon, että mulla on tässä yksi sitaatti edessäni, jossa minusta Marx hyvin kirkkaasti ilmaisee sen, johon mä pohjaan tulkintani. Näin se sanoo englanniksi, että the mode of production of material life conditions the social, political and intellectual life. It is not the consciousness of men that determines their being, but on the contrary, their social being that determines their consciousness. Niin tämä varmaan kyllä Taavilla on risuaita, joka läpi pääsee. Tämä on selkeä teksti. Jos jatkaisi teille, että on ideologinen äidinkieli on englanniksi. Mutta tästä diktatuurista joo. Niin sehän tulee tietenkin siitä, että Marx-analyysi, nyt pitää muistaa, että se mitä siis siellä Brysselissä kirjoitettu Arvendin aikana 1847 kirjoitettu kommunistinen manifesti, se on ensinnäkin se on klassisen saksalaisen idealistisen filosofian äärimmilleviitys, se on huipennus. Se on se, joka alkaa Schellingistä ja Hegelistä, se on sen huipennus. Ja se on jollakin tavalla se on hyvin runollinen, ja pointti on se, että kun me elämme sellaisessa maailmassa, missä vallitsee siis kapitalistinen pääoma, niin korvattakoon se niiden diktatuurilla, jotka ovat tämän kapitalistisen pääoman diktatuurin alueella. Näin mun ymmärrykseni. Se on ihan tavallaan kuin retorinen. Mä en ole yllättynyt siitä, että siellä on ajatus, että pitää olla proletariaatin diktatuuri, koska kuinka sitä vallankumousta muuten voidaan tehdä. Se, mitä mä en ymmärrä Marxissa, minkä tiedä, kuinka vakavasti se on, mutta hän antaa ymmärtää jossain, että sen jälkeen tämä on vain tilapäinen. Sen jälkeen valtiota ei enää ole olemassa, vaan ihmiset elää harmoniassa, jolla ihmiset on tavalla, että mä en ymmärrä mitenkään. The state withers away. Joo, englanniksi kyllä, joo. Mutta nyt on semmoinen seikka kyllä, että muistuttava, että se on aika vaikeaa, tai hetken hankala, että jos me ajattelemme, tai tämä on kysymys meille kaikille, voiko se, mitä Marx on kirjoittanut, voiko se jakaa kaskia niin, että on olemassa esimerkiksi nimeltä Kaal, ja Grundrisse, joka on paljon lennokkaampi ja häikäisemmin, ja sitten toisaalta ovat esimerkiksi ne huikeat vuoden 1844 käsikirjoitukset ja Pariisin käsikirjoitukset, filosofian kurjus ja niin poispäin, jotka ovat toisenlaista, jossa esimerkiksi esiintyy sellainen asia kuin kommunismi, ihmiskunnan päämääränä, jolla ei ole mitään tekemistä minkään puoluelaitoksen eikä minkään puoluekommunismin kanssa. Se on termi, joka tulee Saksan romantiikasta. Pitää muistaa, että J.P. Snellmania syytettiin kommunismista. Ennen hyvin monta kymmentä vuotta, niin mistään kommunistista puolueesta oli puhetta. Jolloin meidän kannattaa miettiä, että nämä termit, mihin perinteeseen, missä kontekstissa. Hanuta Annolle. Sanoit, että Marx ei esittänyt tämmöistä ylihistoriallista teoriaa, jos oikein kuulittiin. Niin kysymys on sitten se, että mitä hyötyä meidän on opiskella Marxin teoriaa, kun se on jo aikansa elänyt teoria. Eli tullaan nyt siihen dialektiseen logiikkaan, jonka ehkä Hegel esitti harvinaisen epäselvästi. No se logiikka sitten hyötyy semmoista nykyajassakin käytetään, että sitä kannattaa, jos sitä kannattaa.
tapaan jäsentää tähän voi sanoa, että jos olet sitä mieltä, että Marxin teoria on vanhentunut, niin kapitalismi ei ole vanhentunut. Kapitalismi elää, se on joka aamu on armouus. Ne dialektikko vetää Riina Sandler nimittäin, siis, joka on ruotsalainen hengellinen runoilija. Siis minä tietää Pohjanmaalta, kun tulee sieltä herännäisyyden paikasta kotoa. Ja kapitalismi uusintuu kaiken aikaa, eikä ole missään ollut kriisissä. Ja kapitalismi ei ikinä voinut niin hyvin kuin nyt. Se ei ole milloinkaan ollut niin totaalinen, niin kaikki voipa, niin globaali kuin se on. Ja sen takia, siis Marx on kuollut, mutta kapitalismi elää. Mutta myös Marxin analyysi, ja jotta me tulisimme vapaiksi. Vapaus tarkoittaa Hegelillä ja vapaus tarkoittaa Marxilla sitä, että ihminen, ja samoin Spinoza sanoo, että vapaus on sitä, että tietää, mikä on välttämätön. Ja Marx määrittelee, että Geist on sellainen ihminen, joka on tietoinen omasta itsestänsä, siis siitä, mikä on nahan sisäpuolella, sitten maailmasta siitä, joka on hinter ja out, eli nahan ulkopuolella, ja joka on tietoinen siitä, että maailma on itse minulle ja minä olen maailmalle. Niin, mä olen sillä kannalla, että Marxin pääoman ja kaikkein siihen liittyvän opiskeleminen on tarkoittaa meidän vapaaksi tulemista, että me tulemme tietoisiksi kapitalismista. Semmoinen on olemassa. Siis käsitteistäminen ja sen ymmärtäminen, joka tuottaa sitten aukeutumista. Pentti Hankala on loistava termi. Hän käyttää semmoista ihmistä, joka ei ole vapaa. Hän käyttää termiä, että siinä on ihminen, joka ei osaa suuttua elämäänsä. Ja elämänsä suuttuminen tarkoittaa maailmasta ja omasta tietoisesta. Sen takia mä olen kyllä samaa mieltä kuin sinä, jos olet samaa mieltä kuin minä. Mikä mihin minun on erittäin painavat syyt. Nyt on painavat syyt, että seuraava puheenvuoro Anu Brunsille, joka on siis tehnyt suururakan ainoa saattamisessa. Ole hyvä. Mä vähän vastustan semmoista jyrkää rajaa vetämistä, siis nuoren ja niin sanotun vanhan Marxin välillä. Totta kai siis Marx ei siihen aikaan, siis französische Jahrbücherissä, ei ole vielä perehtynyt mihinkään siis taloustieteeseen tai sen tyyppiin. Minusta se termi kommunismi esitetään sellaisessa yhteydessä, että kommunismi on sellainen yhteiskunnan vaihe, missä jokaisen yksilön vapaus on kaikkien vapauden edellytys ja lehti. Ja kommunismi on tilanne tai yhteiskunta, joka sitä mahdollista ja sen tuotantotavat ovat sellaisia, että välttämätön työ ja sen mukaan työaika on putonnut alhaiselle tasolle. Ja vasta siinä yhteydessä myös, siis mun ymmärrykseni mukaan, vasta siinä vaiheessa, että valtio tavallaan haisti. Ja sen valtiollinen valta tulee vähentymään tai häviämään. Siis Marx ei ole siihen mitään aikakatto kuvitellut, eikä sanonut, että se on tavallaan ihmiskunnan paradiisi tai taivas. Hän ei spekuloisi. Ja se ero, sen
sinne Mats kuvittelee ja tai sitä mieltä, että en siirtymään vaihe, siis nimenomaan proletaria, niin sitten tuli ja kansaa tai tai siis puhu nationista ottaa tuotantovälineen haltuunsa. Eli mä en pysty siihen, että kommunismi olisi romanttisen filosofian nojautuva keskittely. Hyvä, tämä on varmaan kohta palataan. Joo, tuo yksi kysymys oli tässä eilen sellaisessa keskustelussa, tuo ilmastonmuutos ja suora toiminta, ja liittyy tähän kriisiistoimintaan, ja siellä oli sitten erilaisia keskustelijoita siinä, ja siinä sitten kaikki oli kyllä sitä mieltä, että niin ilmastonmuutos ja ekologiset ongelmat, niillä on tekemistä jotain tämän globaalin eriarvoisuuden kanssa, mutta sitten jos lukisin Marxin päämaasta yhden lauseen. Kapitalistinen tuotanto kehittää siis yhteiskunnallisen tuotantoprosessin tekniikkayhdistelmää vain siten, että se samalla vaurioittaa kaiken rikkauden alkulähteet maan ja työläisen. Ja tässä nostettiin nyt tämä kriisi yhtenä ja kriisianalyysi, mutta mites nyt on, jos ajatellaan tätä ekologista kriisiä, ilmastonmuutosta, meidän pyrkimystä luopua sellaista taloudellisesta toiminnasta, joka luvaisi tämän maapallon, niin mitäs Marx ja kapitalismin talouden logiikka ja liikelaite? Eli jos nyt sanotaan, että kuinka välttämätöntä sitten voiton tavoittelu kapitalistisessa tuotannossa ja sitten jatkuvan taloudellisen kasvun vaatimus. Mulla varmaan ei ole paljon sanottavaa siihen ensimmäisen kysymyksen vuoksi nuoria ja vanha kaikki maailmanhistorian suuret tiedemiehet ovat keksineet idean sen jopa 5-vuotiaan ja sen jälkeen ne vaan kehittää. Enkä mä sanon sitä valtion haihtumisesta, mä sanon, että minusta se on tällainen tyypillinen utopia, joka mä pidän käsittämättömänä, että jokainen suuri yhteiskuntatieteilijä kuitenkin päätyy sitten esittämään jotain sellaista, joka on sitkaa utopia, joka edellyttäisi, että ihminen muuttuu niin perinpohjaisesti, mitä se ei koskaan muuttu. Emme me selviä, me voi elää yhteiskunnassa ilman valtaa jossain muodossa, ja näin on se on teema, joka mulle ei hirveästi kiinnosta. Tämä ilmastonmuutos on erittäin tärkeä ja mielenkiintoinen kysymys. Mä olen ajatellut, että Marx ei olisi saanut paljon. Tuossa hän sanoo jotain siitä, ja sehän on ihan totta tietysti, että kapitalismi tuhoaa ympäristöä niin kuin se tänä päivänä toteutuu. No mä sanoisin siihen, että ei ole sosialismilla siinä suhteessa ole kyllä millään tavalla parempi track record, että ei se ole ehkä kysymys kapitalismista. Minusta on kysymys enemmän siitä, että meillä on toimivia instituutioita ja poliittista valtaa kansallisella tasolla, mutta meillä ei ole sitä kansallisella tasolla. Ja nyt on valitettavasti niin, että nimenomaan ilmastopolitiikka on kaatunut kuorolla, niin millään maalla ei ole mitään intressiä ikään kuin rajoittaa näitä hiilidioksidipäästöjä, koska ne menee suoraan sinne atmosfääriin ja koskee kaikkea. Jotta tämä ongelma voitaisiin ratkaista, meidän pitäisi saada sitova kansainvälinen sopimus, jota nyt haetaan sitten parin 2015 huonolta näyttää, koska meillä on juuri tämä ristiriita köyhien ja meidän maiden välillä. Mutta itsehän mä ajattelen kyllä, että jos me pystyisimme sopimaan siitä, niin silloin me pitäisi valjastaa se, mitä mä kutsun markkinataloudessa, mutta Hannin hyväksystä termiä vastaan. Kapitalismi niin tai näin, niin meidän pitäisi valjastaa se päästökaupan tai verojen tai jonkin muulla avulla palvelemaan niitä pyrkimyksiä, mitä me ilmastopolitiikassa tarvitsemme. Mutta näin siis, se on minusta enemmän tällainen globaalisen politiikan ongelma enemmän kuin se. Kun Hannu jatkaa, niin siis edelleen, että toimiiko tämä järjestelmä ilman niin oikeastaan sitä, että siihen on sisällä tämä hoiton maksimointi ja taloudellisen kasvun jatkuva vaatimus. Et esimerkiksi Hayek kokee yhdessä yhteydessä, että se, mitä nykyinen demokratia ei kestä, on talouden pysähtyminen, tai siis että talous ei kasva rauhan aikana. Kyllä mä ymmärrän tuon, ja se voi olla niin, että on totta, että me emme pysty sellaiseen
sellaiseen talouden kasvun sisällön muuttamiseen. Mutta itsehän mä ajattelin niin, että jos ne hintasuhteet on oikein, niin kyllä kuluttajat muuttaa käyttäytymistään, yritykset muuttaa käyttäytymistään, tiedemiehet panostaa energiasäästävän teknologian kehittämiseen ja voi olla mahdollista, että maailmantalous kasvaa ilman, että päästö lisää. Ja se on se, mitä pitäisi tavoittaa. Mä en usko, että sä voit lopettaa talouskasvua, koska talouskasvu tänä päivänä sehän ei ole työntekoa, vaan se on inhimillisen tiedon kasvu. Ja kun sitä ihmistä tietoa se kumuloituu, sitä kasvaa jatkuvasti, niin mä uskon, että talous kasvua voi olla. Niin, mutta eihän inhimillisen tiedon kasvu tulla ilman. Ei. Se kasvu perustuu nimenomaan tähän ja saa immateriaalin muodon, niin silloin mä uskon, että me voimme, se on minusta se realistisin pelastus. Ja mä väitän, että nämä tapahtumat on hirveän pessimistinen sen suhteen, että ilmastopolitiikan kentässä on tapahtumassa, mutta minusta se ainoa realistinen tie on se, että pystytään valjastamaan hintasuhteiden kautta markkinatalous palvelemaan ilmastopolitiikan. Ihan lyhyt kommentti vaan, että meillähän oli tämä immateriaalisen kasvun utopia on yhdessä keskustelun, että itseään me emme voi syödä, ja jos me katsomme sitäkin välinettä, mikä siinä edellä oli, tietokonetta ja näitä, niin nehän on äärimmäisen ekologisesti suuria rasitteita. Ja on tietokoneita. Okei, hyvä. Aivan lyhyesti esimerkiksi nuorista märkistä ja vanhista märkistä. Sellainen perinteinen, tämmöiseen klassiseen yläpäivän perinteisen kuuluu, että ajatellaan ja lausua, että ero nuoren märkisin ja vanhan märkisin välillä on hirveä ero, vanhan märkisin haisee NKP:lle. Jos ihminen näkee sen vaivan, että lukee märkisiä ihan oikeasti, ja meillä on lisäksikin, niin se huomaa, että niin silloin käy ilmi, että se, että tässä kapitaa on sen märkisin nuorena, siis näiden nuorena tekemän tuottaman filosofian konkreettinen sovellus, erityistapaus siihen singulaariin tilanteeseen, joka oli englantilainen yhteiskunta. 1860. Tämä pitäisi olla selvää, että minun on edelleen sanonut. No sitten, mitä tulee valtioon, niin kannattaa muistaa, että kun esimerkiksi Hegelia muistetaan siitä, että se palvoo valtiota, sillä vastakkain kansalaisyhteiskunta ja valtio, niin kannattaa muistaa, missä yhteiskunnassa on kirjoitettu. Ja mitä valtio tarkoittaa siinä, että älkäämme panko ihmisiä vastuuseen semmoisesta, mitä he eivät ole sanoneet. Ja mitä tulee valtion yleensä, niin ketkä tällä hetkellä tarvitsevat valtiota enemmän kuin kapitalistit? Kuka tarvitsee valtiota enemmän kuin Pekka Perä, et konsortteeseen? Ketkä tarvitsevat valtiota, vahvaa valtiota enemmän kuin Lehman Brothers tai Goldman Sachsin muille, jolla on Goldman Sachsilla edustaja Mario Draghi, Euroopan kommunistisen puolueen pääsihteeri. Ketkä tarvitsevat enemmän valtiota kuin kapitalistit? Ja valtio on sitä varten olemassa, että aina kun on kriisi, se on markkinataloudessa joku kriisi, niin se on aina pakko-otto köyhiltä, eli työltä pääomalle. Valtio on välttämättä. Ja tulee olemaan kysymys on vaan, että keiden valtio ja mikä valtio. Mutta nyt tähän Jokisalan kysymykseen, että kun puhutaan, kun käytetään aina tämä ideologia, niin hokema tämä taloudellinen kasvu. Niitä, jotka ovat sitä mieltä, me tarvitsemme taloudellista kasvua, koska muuten ei mikään onnistu. Hyvinvointivaltio edellyttää taloudellista kasvua. Tämä on laillinen ja hyvä hokema. Sitten on semmoisia hyvää tarkoittavia vihreitä pöytäjä ja muita tämmöisiä porkkanaratojen syöjiä, jotka on sitä mieltä, että taloudellinen kasvu on isästä perkeleistä, mutta tuhoutunut taloudellisiin kasvuun.